käytä linkkiä ja tulet tunnistautumissivulle. Voit tässä käyttää pankkitunnuksia tai mobiilivarmennetta. Mobiilivarmenne on yksinkertainen. Syötä tähän puhelinnumerosi ja odotat, että puhelimeen tulee tunnistuspyyntö. Kirjoita tähän mobiilivarmenteen PIN-koodi. Valitse jatka ja jatka vielä kerran. Ja sen jälkeen olet valmis käyttämään palvelua. Etusivulla näet kohdan kaikki lapset ja voit ilmoittaa poissaolot. Poissaolot ilmoitetaan näin. Valitse lapsi, valitse syy ja mikä päivä. Napsauta sen jälkeen lähetä. Ilmoitetut poissaolot näet tästä kohdasta. Voit siis tarkastella niitä jälkeenpäin. Valitaan sen jälkeen lapsi, mutta menemme nyt hoitoaikaan. Tässä kohdassa näet yhteenvedon. Voit siis tarkastella, mitä valintoja olit tehnyt, ja tässä tehdä niitä valintoja. Hoitoaikoja pitää tehdä vähintään viikkoa ennen hoitoviikkoa. Jos haluamme tehdä viikolle 12 varauksen, emme voi sitä enää tehdä viikolla 11, vaan se pitää tehdä viikolla 10. Hoitoaikoja voi valita kahdella eri tavalla. Voin tässä käyttää aikajanaa ja säätimiä, tai tässä pystyn suoraan valitsemaan kellon ajan. Poissaolot merkitään tässä. Jos seuraava viikko näyttää täysin samanlaiselta, voimme kopioida viikko 10. Valitaan sen jälkeen, mille viikolle tämä viikko kopioidaan. Jos kaksi seuraavaa viikkoa ovat samanlaiset, valitaan ne tästä. Kun hoitoajat on kopioitu, voin vielä siirtyä viikolle 11 ja poistan tuon poissaolon. Eli näitä kopioituja viikkoja voi jälkeenpäin muokata. Kun hoitoajat on valittu, valitsen jatka ja voin samalla valita samat hoitoajat toiselle sisarukselle. Jos olemme valmiit, valitsen lähetä. Voi mennä nyt yhteenvetoon ja valitsen ne kuukaudet, joita haluan tässä katsoa. Jos hoitoajan alkamiseen on yli viikko, pystyn vielä muokkaamaan näitä aikoja.